Nyt maistellaan punaviin 2018 vuosimalli Merlotti Sunrise. Vaikka nyt on itse asiassa auringon lasku, eli sunset. Eipä kovin täyteläinen. Tää ei ollut kyllä hintakaan joku 7 €. Sopii pellon vierys olueen. Häh? Viiniksi? Pellon vierys viini. Hieno sana. Joo. 2/5. Aikaisintaan. Sikään mennä tuonne peltoon nukkumaan. Joo. Kai sitä voi kiertää ton pullon kupoliin. Miettiä sitten syntyjä syviä.